Metsäkoneen kuljettajan työ on itsenäistä ja vaativaa. Työskentely tapahtuu yrittäjän koneella ja työssä käsitellään yksityisten metsänomistajien metsiä ja samalla tuotetaan metsäteollisuudelle tarvittavaa raaka-ainetta laatuvaatimusten mukaisesti. Kuljettajalla ei riitä pelkästään, että hän osaa peruskoneen käsittelyn, vaan hänellä täytyy olla myös taitoa ja halua suunnitella työtään laaja-alaisesti sekä teknistä lahjakkuutta pitää koneensa toimintakuntoisena haastavissakin olosuhteissa. Työskentely metsäkoneella vaatii kuljettajalta monia kykyjä. Nämä ovat esimerkiksi hieno motoriikka, havaintomotoriikka sekä tarkkaavaisuus ja päättelykyky. Päivittäin työssä tehdään tuhansia päätöksiä esimerkiksi ajosuunnitelmasta, metsän käsittelystä, koneen sijoittamisesta työpisteelle tai puun rungon katkonnasta. Nämä päätökset ohjaavat kuljettajan monimutkaisia motorisia taitoja. Metsäkoneella tuottava työskentely vaatii myös kuljettajalta hahmottamista, ohjeiden noudattamista ja tarkkaavaisuutta muuttuvissa työskentelyympäristöissä. Soveltuvuuskokeen sisältö on kehitetty työn vaatimuksien pohjalta ja se muodostuu 5 eri osa-alueesta. Esitietolomakkeesta, haastattelusta, päättelykyvyn testistä, havaintomotoriikan testistä sekä hienomotorisen kykyjen testaamisesta. Esitietolomakkeella kartoitetaan hakijan opiskelumotivaatiota ja alan tuntemusta. Lomakkeella hakija voi myös esittää kysymyksiä, joihin vastataan haastattelussa. Haastattelussa selvitetään hakijan motivaatiota ja opiskelun edellytyksiä. Haastattelussa esitellään myös tutkinnon rakennetta, opintojen käytänteitä ja vastataan hakijan esitettyihin kysymyksiin. Haastattelusta hakija voi saada yhteensä 2 pistettä. Päättelykyvyn testi mittaa hakijan perusosaamista matematiikassa, ongelmanratkaisua sekä loogista päättelykykyä. Tehtävät ovat peruskoulun matematiikan tasoisia ja hakija voi saada päättelykyvyn osiossa yhteensä 2 pistettä. Havaintomotoriikka-testi mittaa hakijan avaruudellista hahmottamista, työmuistia sekä tarkkaavaisuutta. Tästä osiosta hakija voi saada 3 pistettä. Hienomotoriikan testissä mitataan hakijan hienomotorisia kykyjä, eli silmän ja käden yhteistoimintaa. Tästä osiosta hakija voi saada yhteensä 2 pistettä. Soveltuvuuskokeessa jokainen hakija pääsee osoittamaan kykynsä ja opiskelumoti-vaationsa. Hakijalla on mahdollista saada yhteensä 10 lisäpistettä soveltuvuuskokeessa, ja se auttaa saamaan opiskelupaikan mahdollistamalla lisäpisteitä valintavaiheessa.